lauantai 18. päivä. Olemme 18. En mä tiedä mitä se höpöttää. Mutta ollaan just laskeuduttu papeteera, nyt on tää passitarkastukseen. Plus 28, aurinko paistaa. Viimeisten päivän. Tästä alkaa. Enää pari tuntia matkustusta edessä. Enää pari tuntia ollaan valmis. Niin, mä oon tämmönen koirien ystävä. Mitä? Mutta eiks Veskukin oo koirien ystävä? Vesku on kaikkeen ystävä. Ei. Aurinkoa suojassa kun se polttaa. Jumala, 40 astetta on koko ajan. Ei tuolla vähän suojassa. Plus hieman ripottelee. Mutta ei yhtä paljon kuin eilen kuulemma. Tällaista on sää Ranskan Polynesiassa. Trooppinen ilmasto. Toisin kuin siellä Suomessa. Kyllä. Mitä veikkaat? Varmaan hetken saa kahlaa, että on niinku... Mitä? Etkä ole kuollut? Olisiko se ollut 3? Nyt kellään muulla hernekkeitä käynyt kasaan. Panu. Mustutat mulla. Yksi päivä vittu sateessa. Ole palannut. Mä oon palannut. Näytä jotain palojuttuja. Mä tiedän, että mut tuolta palannut. Näyttääks, että se olisi palannut? Vähän se kirvelee. No, kyllä sit jotain selvää saa. Täällä on tää meidän kauhukeittiö. Spaghetti and meatballs. Se saatte sit syödä muuten mun viittoa. Kuka eniten haluaa. Olisiko muuten macaroni and cheese? Se voisi olla aika hyvä. Siitä No niin, kuvataanko me keittiö? Ai niin, sitten pitäisi hakea maitoa. Oliko siihen pakosti maitoa vai saako se tehdä veteen? Esitteleekö? Tarjolla tää on tosi monipuolinen ruokalista. Meillä on makaronia ja cheesea. Ihan perinteistä cheesea eli juustoa. Ihan perinteistä jenkkien herkkua. Sitten meillä on rice and rounion. On lihaa ja sitten on kana. Sitten löytyy chili con carne löytyy. Sitten on Se on pavuilla vielä. niin, pavuilla. Voisiko sitä yhdistää tuohon hernekeittoon? Hyvä kyllä! Toi joku hernekeitto. Sitten löytyy tässä on kajakanaa tällaisessa mukana.
Kyllä mä näin. Olit vai kohtelee? Mut en sille ihan sivusilmällä huomasi. Isn't that cool? Jotenkin pilvet tekee paljon siistimmäksi nää vielä. Le montage, abordage. Pääsit sinne. Hyvä kun sä pääsit tonne noin. Oli sitten, no niin, ei sit ollut mitään hyötyä. Täällä alla. Niinku varmaan. No, poterotka. Tää on niinku, että ei mitä tässä oli kyllä järkeä. Jee! Hello, hello. Olemme Kirsin kanssa vedessä. Kato, se olisi tosi sellainen. Täällä me ollaan nyt tää meidän hotellialueella ja tossa näkyy meidän takana meidän mökkikin, kolmas oikealta. Takana. Sun takana. Mun takana. Niin, kyllähän sä Vesku tiesit sen. Täällä on oikein mukava olla tuosta laiturit hypätä suoraan veteen uimaan ja... Eihän tää nyt halpaa lyhtyä, mutta... Seraton on seraton. Näin on. Onneksi Veskulla oli eski. Sä oot varmaan käytänyt paljon enemmän. Sä oot vedessä. Tällä. Syvämeren tutkija. Oliko sitä nettiaikaa vielä jäljellä? Munkin pitää käydä siellä jonain. Kauan se jaksaa. Sole, sole. Se tuli vähän laineesti. Päivän uutislähetys. Mikä se tunnari on sitten? Et sinä nyt oo. Eikö saa sanoa mitään? No niin. Mitä me vedetään? Mitä me ollaan tänään tehty? Päivän uutistoimitus. Toni löi sormensa koralliin. Näytä. Ja Chumas. Toni myös johdatti Kirsin koralleihin, mutta tämä kävi vain eri järjestyksessä, ei koskaan. Jes, ai että kun on täällä. No niin, Ja kyllä sekin niin Taijan vaatteille. Taijan ruokaa aiheuttanut vahinkoa koko viikon. Oho, nyt tiskit aika pahoja. Voi käydä niin, että sitten Ei tuu saltsikierrosta. ei tuu saltsikierros, kun sitä ei ollutkaan. Se et saa Nyt jos sä saat maarata. Joo, videokamerat rullaa. Ei oo saatu leitä kaulaa. Mä oon vähän pettynyt. Olisi tilannetiedotuksen aika. Oliko se päällä se kamera? No, se on koko ajan päällä. No niin, hyvä. Täällä ollaan Tiki teatterissa. Vähän kireä toi.